Tervetuloa Suomi-DH:n pariin taas. Neljäs osakilpailu tällä kertaa Saimaan Bike Parkissa. Hissit lähtee tästä suoraan veden ääreltä. Mennään tsekkaan, millaista rataa siellä on tarjolla. Saimaan Bike Park tarjoili lyhyen, mutta teknisen DH-radan. Koko radalta löytyy vain kaksi tehtyä bermiä, kaikki muut käännökset tehtiin pehmeässä mullassa, joka vaihtoi muotoaan joka laskulla. Rata oli myös aivan täynnä punakynää, eli punaisella spreillä merkittyjä teräviä kiviä ja kantoja. Saimaan bikeparkkiin oli saapunut poikkeuksellisen paljon kuljettajia jo harjoituspäivänä. Saimme nauttia täydellisestä säästä koko päivän. Valitettavasti ennusteet lupasivat aivan muuta kisapäivällä. Hyvää huomenta. Täällä ollaan taas kauniin Ruokolahden äärellä Saimaan bikeparkissa. Tänään on kisapäivä. Yöllä on satanut vettä. Nytkin tihuttaa ja harmaata. Pidetään peukkuja, ettei tule paljon lisää vettä. Peukuista puheen ollen, muistakaa te pistää peukkoa videolle, niin mä lähden katselemaan tuota trackwalkia läpi. Mä ehdin just sanoa, että toivotaan, ettei vettä tule enää, vaan että yöllä olisi tullut tarpeeksi, niin taivas aukeni ja vettä tulee aivan täysiin. Saa nähdä, toi rata on suurimmaksi osaksi semmoista pehmeätä höttöä, joka muuttuu kyllä varmaan melkoiseksi velliksi aika nopeasti. Onneksi arvaukseni oli väärä ja rata sieti vesisadetta hämmästyttävän hyvin. Pahoitteluni trackwalkin tavallista kehnommasta kuvanlaadusta, kuvan vakaaja oli mennyt vahingossa pois päältä, eikä kaatosadekaan helpottanut asiaa. Tää rata, kuten useampi tällä kaudella, päättyy hyppyriin. Tää on tämmönen melko turvallinen, koska kauhean huonosti ei käy, vaikka jättäisi lyhyeksi. Mutta eilen sen hyppäsin kasankertoja, mutta tosiaan nyt kun tää muuttuu tämmöiseksi mudaksi, niin on vaikea sanoa, kuinka paljon hankalampi tulee olemaan saada vauhteja. Huomenta. Huomenta. Ai että, tätä me just toivoimme. Kyllä, vettä. Vettä. Se on Alamäki-pyörällä paras sade. On. Pehmeitä loomia. Hitaasti pieniä juuria. Juuri esiin kaivettuna. Tämmönen hassu pikkuhyppy, joka heittää sit suoraan käännökseen, jossa on aivan minimaalinen bermi. Tää on jännä, tältä radalla ei taida olla ehkä yksi bermi. Kaikki muu on tälleen harjoituspäivän aikana muodostunutta vallia, jota ei kyllä kehtaa bermiksi paljon kutsua. Joo, tää on taas näitä paikkoja, että parhaiten jyrkkyydestä kertoo se, että edellä menevät ei pääse pystyssä sitä ylös kävellen.
Tästähän hävis Bermi. Tästähän hävis. Niitä olikin liikaa tällä radalla, niin se on hyvä, että ajetaan lanaa, lanataan osa niistä. Kato, sä kierrät ton kannan kokonaan. Miks? Sen takia, koska se sulle tulee liian terävä linja tuohon. Mutta kun mä mitä tätä vähän kokeilen jalalla. Mä oon vähän samaa mieltä, että tuosta ei vittu mennä. Sitten me voisi hakea tätä pohjaa. Hei, kuulka. Tässä on tämmönen kivihyppyri. Niin sanottu hack to flat. Koska tota hyppyä ei niin pitkälle pysty hyppää, että se minkäännäköisen alamäkeen tulissa tiput tasaiselle. That's it. Janne, sun lempiystäväs. Oh god. Se on vielä pahempi tänään. Toi potkasi eilen takarenkaan suoraan sivuttain, niin oli vähän silleen kiva saapua tohon semmosessa pienessä sivusladissa. Tuolla pystyy sitten tiedon. Mut, joo. Täällä radoilla tosiaan merkataan terävät yllärit tämmöisellä punaisella spreillä. Ja tota, tää osa radasta on melkein pelkkää punaista spreitä. En tarvii tän sateen kautta. Kuka olis sitten ollut kokenut ratakamme? Olis ollut vieläkin vähän mitään meriteillä. No joo, mutta ei nää irmaksit yhtään parempi idea. Lisää punakynää. Se ei oo metallin palasta, mikä on niinku, pelkkää punakynää. Sahanpuru Bermi. Sopivasti syömään vauhteja pois, jos niitä on kertynyt. Pieni hyppyri. Taas näitä kaikkien suosikkeja, eli ajolinjan suuntaisia juuria. Tähän olisi kiva saada niin paljon vauhtia, että saisi hypättyä tonne asti, mutta en kyllä saa. Sitten pieni pompatus. Kalliorolli. Ja sitten tämän kauden ehdottomasti isoin lähtötorni. Mitähän toi olisi? 5-6 metriä saadaan alkuvauhdit sieltä. Kun rataan oli tutustuttu jalkaisin, oli avoimien harjoitusten vuoro. Teltan suojassa vettä sataa, oma sydän hakkaa ja suuta kuivaa, eli tiedossa olisi aika ajo seuraavaksi aivan litimärällä radalla. Kaikkea sitä vapaaehtoisesti ryhtyy. 5-9 pois jäänti. Kuittaus. Ja 5-8. Rata vapaa, saa mennä. Hyvä!
Ja juuri tässä kohtaa murtui vasen grippi ohjaustangosta. Loppumatkan sai leikkiä ajavansa motocrossia, kun grippi pyöri ohjaustangon ympäri. Kato, kun tätä kutsutaan death gripiksi, että aikaa, jossa pitää niin tiukasti kiinni gripistä, että se menee paska. Sun ei tarvi ainakaan noita, sun ei tarvi ainakaan kyynärvarsia reena. Ei. Paukkuu. Mun nyt pitäis mennä varmaan etsiä uusi grippi. Joo. On käynnissä ja... Kiitos. En mä tarvitse kuin yhden. Kiitos tämän Saimaan Bike Parkin nuoren herran. Sain ajettua oman kisalaskuni, hänen lainattuaan omat pyöränsä gripit minulle. Sitten oli jäljellä enää finaali. Koko päivän jatkuneet sadekuurotkin lakkasivat ja saimme laskea finaalin auringonpaisteessa. Valmis. Yes. Ja 5-8. Saa mennä. Se olisi sitten taas yksi Suomi DH selvitty hengissä. Vähän samat fiilikset joka keikalta, että ylhää lähtötornissa miettii sykkeet korkeana ja suu kuivana, että miksi tähän ryhtyy, ja alhaalla on aivan törkeen liekeissä, kun pääsee hyvällä tahdilla maaliin. Ei muuta kuin jos tää viihdyttiin, muistakaa pistää peukkua. Muuten mennään ensi kerralla.